loistaa pimeydessä. Pimeys ei ole saanut sitä valtaansa. Marja- ja Risto Lindqvistin palvelutyö Haitin ja Intian slummeissa on jatkunut yli 45 vuotta. Moni muistaa Marjan kirjasta Iisebelien keitokset sakenevat. Jumalan voimasta todistaa myös Marjan 3. kirja Tie ikuiseen onneen, katse taivaallisiin. Kirjassa Marja kertoo lähetystyön kuulumisia ja rohkaisee uskovaa hengelliseen kasvuun, kuten miten selvitä ahdistuksissa Jeesuksen kanssa ja mitä ovat uskovan hengelliset vuodenajat. Marja Lindqvistin Tie ikuiseen onneen, katse taivaallisiin on saatavilla TV7 kaupassa. Kirjan hinta on 27 €.